Denia Hotel. Tää on meidän hotelli. Täällä on sisäuimaltat, ulkoilmaltat, vesiliukumat. Sitten täällä on kaikkia lasten leikkipaikkoja ja aivan sikahyvät ruuat. On ihan sairaan hyviä. On aina kaikkia juustokakkuja, hampareita, on vaikka mitä. Sitten täällä järjestetään paljon kaikkia aktiviteetteja. Täällä vaikka aina mitä. Tässä on se sisäuima-allas. Eiku ulkoilma-allas. Sitten tässä on liukumäetkin. Täällä on myös tämmönen baari. Sitten täällä on tää tää leikkipaikka täällä ulkona. Täällä on trampoliini. Ja täällä on... Me ollaan täällä täyshoidossa, koska täällä on niin sikahyvät ruuat. Sitten täällä myös on nyt saavuttiin tänne Deniaan, meidän seuraava huone. Esittely. Täällä on vessa, kylppäri. Täällä löytyy kylpyammekin. Sitten täällä on tämmönen pieni sohva. Telkkari löytyy. Tämmönen pieni toimistopöytä ja tässä on myös tämmönen täällä hienot maisemat. Ei oo parveketta, mutta kuitenkin ikkuna. Sitten täällä on nukkumapaikka.